Tervetuloa ruokalaan, ravintolaan, mutta mennään katsoa tää video, koska te ette jaksa kuunnella tätä höpötystä, niin mennään. Ensimmäiset asiakkaat tulee. Iskä, mä haluun tunne. No niin, ei vielä. No niin, mennään. Täällä lukee ravintola. Mennään, etsittiinkin Ja ravintola. mitäs täällä onkaan? Roskis on sitten täällä takana. Tule, mennään tiskille. No niin, mitäs saisi olla täällä, mitä sä otat? Mä otan yhden munakoison ja siinä yhden juotavan. Joo, yksi munakoiso ja juotava. Menkää vain pöytään. Mikä meidän pöytämme on? Tämä. Aha, aika nätti sinulle ostettu. Niin. No niin, tuttipulloa. Tämmöistä. Ja rapea mansikko. Tai näitä. Niin. Kelles tämä tulikaan? Minulle. Teille ruoka. Anteeksi, mutta tuo meni. Se oli minulle. Sinulle. Syökää nätisti seuraavat. Nami. Kiitos. Tässähän lukee ravi. Oli hyvä. Joo, mennään nyt kotiin. Kyllä. Mennään uudestaan Ei kun huomenna. jäädään tänne. Hyvä on. Jäädään Nyt tulee seuraavia. No niin, täällä lukee ravintola. Joo. Niin näköjään. Tulen hakemaan eka teidän ruuat täältä. Missäs ne on? Söimme. Hyvä. No niin, mitäs teille saisi olla? Mä ottaisin yhden... Katsi. Mä ottaisin yhden tommosen tikin tai tommosen burgerin. burgeri ja tommonen hillo tuohon. Joo, Kiitos. mennä vaan pöytään. Tästä oranssi. Au! Hilloja. Täältä tulossa. Anteeksi teidän ruokaa. Hillonne. Sitten seuraava. Täällä lukee ravintola Äpyli. Ravintola Äpyli lukee tuolla. Muut eivät nähnyt Äpyliä. Niin. Seuraavat. Anteeksi. Olen ottamassa täältä vähän piirtelyä. Joo. Ei saisi olla muuta, kiitos. Joo. Mene vain pöytään. Kyllä. Niin tulen antaa täytteen. Apa. Tää täyttää piirtelyä. Menen kierrostamaan. Namia. Nam. No niin, seuraava. No, siis, Moi. joo. Mä oon ostamassa vähän burgerin ja näin. Okei. Eteenpäin. Mene vain pöytään. Kyllä. Burgeri. Nami. Täällä on burgerisi. No niin, sitten käänny tästä alas, niin saatte kaikki viedä roskiin tänne. Luot roskiin, kaikki jutut roskiin tänne. Ja Koska tämä on meidän käytetty, kaikki juttu, burgerit ja kaikki mukit. Tämä on tiskilaitos, mutta en tiedä. kiitos. Heippa. Nähdään sitten pian. Nähdään pian. Nähdään. Nähdään. Moi moi.
Kiitos, oli hauskaa. Nähdään, moikka! Tämmöinen tästä videosta tuli. Toivottavasti tykkäsitte. Ja antakaa peukutuksia, jos tykkäsitte. Ja älkää antako peukutuksia, jos ette tykänneet. Moi moi! Kommentoikaa tuonne alas. Niin. Selvä. Hei moi moi! Moikka!